Hirvi. Juomatestissä olisi Vontana Red Grape Juice. Vatkataan ensin vähän. Noin ja sieltä auki. Tuoksu on vähän tämmönen siirappimainen. No, kokeillaan, miltä se maku maistuu. On tämä makukin tämmönen vähän siirappimainen maiden tuota. Pieni kirpsakkuus tuossa. Tuossa myöskin on. No ei nyt kyllä mitään hirveän erikoista tämä ole. Ei kyllä minun makunystävä älyttömästi tykkää. Kyllä tuota nyt juo. Niin annetaan arvosanaksi 2/5. Noin, olkaa nimmeisiksi. Se on morjes.